No niin, tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Lähdetään tällä kertaa taas pikkusen ostelemaan leffoja ja suunnataan Tampereen 5 tähden elokuva Divariin. Ja katsotaan millainen paikka se on. Meikäläinen vähän siellä kuvaa sisällä. Katsotaan kuinka paljon siellä onnistuu kuvaamaan. Siellä on usein paljon porukkaa. Ja sen lisäksi sitten tietenkin näytetään mitä sieltä tuli ostettua. Ja tuttuun tapa, hei, pistäkää peukku, jos tykkäätte tästä, pistäkää kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle. Näette aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffahullu kanavalta löytyy nyt jäsenyydet, superominaisuudet, supertykkäykset, superkommentit. Kaikki on käytössä ja muistakaa tilata myös niitä Leffahullu tuotteita, Leffahullu teepaitaa, Leffahullu logolla varustettua teepaitaa, lippistä, hupparia, mukia, ihan mitä sieltä vaan silmään pistää, niin sieltä tulee europari tähänkin suuntaan. Kiitos kaikille, jotka olette niitä tilanneet. No niin, se siis sitä alkuhöpötyksestä. Mennään katsomaan, mitä 5 tähden elokuvadivarista löytyykään. Ja iältä tullaan sisälle. Ensimmäisenä löytyykin hirveä määrä kaikennäköistä importtia. Sieltä löytyy vähän Suomi-julkaisua, on Bondin hienoa boksia. Tää on tämmönen oikein kunnon boksikeidas. Ja siellä on importtia, Suomi-julkaisu, Nordikki, ihan mitä sattuu. Niin paljon kaikkea heti täältä. Tää on tämmönen pikainen vilkaisu, mitä täältä löytyy. Hypätään sieltä vähän yleissilmäystä. Siellä on figuurit ja siellä on Blu-rayta ja niin kuin on täälläkin. Ja tuolla on alhaalla laatikoitten alle. Täällä on tämmönen 3 kappaletta 10 kori, mistä löytyy Blu-rayta tarjouksella. Paljon on sellaista, mitä löytyy meikäläiseltä itseltään jo hyllystä, niin ei sieltä paljon mukaan mitään tarttunut. Mutta kaiken näköistä on. Ja Amekyttä 2 690. Oli se täällä ainakin edukkaampi kuin siellä toisessa paikkaa, missä käytiin aiemmin ostoksilla, siitä erillinen video. Ja täällä alla tosiaan löytyy lisää kaiken näköistä. Ja täältä löytyy vielä sitä sun tätä. Hyvä siellä näytellä, kun ei sieltä sitten paljon mukaan mitään tarttunut. Joo, ja siellä vielä viimeiset pienet vilkaisut. Joo, ja sielläkin oli 3. kasa sitten. Näitä on vähän vaikea katsella, kun ei tiedä mihin näitä sitten siirtäisi, jos haluaisi sinne alas asti lähteä käymään. No sitten täältä löytyy kanssa aimonnos kaiken näköistä Four Musketeers. Ja itse asiassa Three Musketeers. Näitä miettisin, olisiko pitänyt ostaa. Onko teillä, osaako te sanoa mitä nämä leffat on? Mä en heti äkkiseltään siinä ehtinyt katsomaan. Sieltä on Shiningia ja Tango ja Cassie. Beverly Cop sopivasti, kun siitä on jaksoa tullut tuossa. Sitten täältä löytyy tämmöinen mukava yhdennäköinen setti kaiken näköistä legendaarista leffaa. Täällä on todella paljon kaikkea tuontia. Ja mä kävin nää vaan sellatti pikaisen läpi, koska mä yritin kuvata siinä aika äkkiä. Alkoi olla porukkaa jo jonkun verran täällä sisällä kaupassa, niin oli tosi vaikeeta siinä sitten keritä näkemään, että mitä sieltä löytyykään. Täällä on siis todella paljon importtina, just sellaisia, että ei mulla ole mitään niinku kärryäkään oikeastaan kunnolla, että mitä nämä oli nämä leffat. Täällä on siellä tuttujakin joukossa, mutta siis niinku kaiken näköistä. Joo, siellä on kans Bladed Underworld, paljon brittijulkaisua siinä just. Ja sitten näitä erikoisjulkaisuita, erikoisjulkaisijoita, vaikka mitä kaikkea löytyy. Ja niin paljon on kyllä pieni hyppäys. Tässä on Blu-rayta, tuli käyty vähän sitten enemmänkin läpi. Ait, Avataria siellä, on vähän Fridayta, lisää Avataria, Halloweenia, M. Night Shyamalanin Noctocapin, Armageddonia, Conjuringia, Paranormal Activityt. Piti aina ottaa vähän pois, että näitä pystyi paremmin liikuttamaan, kun ei oikein muuten saanut kunnolla
liikuteltu. Mä ajattelin, että koitetaan nyt hiukan edes esitellä jotain, mitä löytyy. Sitten tietty videon tuolla nyt hyllyjen takana oli figureja paljon, niin niitäkin sieltä äkkiä voi vilkasta ja ihailla sitten. Täältä löytyy, täällä oli oikeastaan, niin kuin, tässä oli tosi paljon just Suomi-julkaisui Blu-ray-leffoja, ne oli muovit päällä siis, mutta niin ne varmasti moni tietää, jotka olette käyneet tuolla. Brasilia mieti hetki, että olisiko se pitänyt ostaa. Se on yksi legendaarinen leffa, mutta en sitä sitten lähtenyt ostamaan. Se oikeastaan vähän niin kuin myös unohtuu. Ne tuli niin paljon selattu kaikkea, sitten ei oikein tiennyt, että olisiko siellä ollut joku, minkä olisi halunnut, mutta mä päätin lopulta, että en mä sitä Brasiliakaan nyt lähde ostamaan. Hellboy sieltä oli ja Darkness. Täällä oli siis todella paljon kaikkea semmoista, mitä multa tietty löytyykin myös. Ja importtina olisi ehkä ollut enemmän just sellaisia, mitä ei ole. Tai sitten on paljon semmoisia, mitä mä ajattelin, no ei nyt. Hinnat on myös usein sellaisia, että pikkusen korkeat siihen, mitä mä olisin ollut just valmis maksamaan tietyistä leffoista. Exorcistia mä mietin, mutta siitäkin mä olisin halunnut 4K-version ostaa. Tai mietin, että pitäisikö tämä uusi Exorcist Believeri, mutta se oli kans vähän kallis toistaiseksi, niin en ostanut. Toi mamikin pitäisi saada kaameen leffa, mutta Cruisen kaikki leffat pitäisi saada hyllyyn. Ja siellä on Hellboy 2 ja M. Night Shyamalan ja Nunnaa ja Purgea ja niin poispäin. Täältä sitten löytyy vielä lisää. Ja Halloweenit löytyy ja Ittiä löytyy molemmat. Ja Rennyn Deep Blue Sea, Jumanjia ja Crawlia ja se oli se toinenkin Jumanji, Greenlandia ja Intruder. On tässäkin tässä tosi paljon leffoja, mitä mä en ole nähnyt tai ei löydy, mutta ei vaan tullut sit oikein osittu. Mulla on niinku, ja tää on paha, pitäisi olla joku lista aina, mitä pitäisi. Sitten kun tänne taas tuli, niin mä en muistanut yhtään mitään, mitä mä olisin halunnut. Mä olisin voinut edes kysyä sen lattia, että hei, löytyykö teillä nää? Mutta ei tullut mieleen ja sitten se vähän niinku unohtuu. Tuo Jigsawkin pitäisi hommata, sitä ei ole fyysisenä vieläkään. Tämän haluaisin, mutta sitten mä muistin, että siitäkin on 4K vissiin just tullut, niin ehkä se mieluummin. Ja täältä sitten, täälläkin oli kyllä aimanos, hei Mistikin oli, sitäkin löytyi monta kertaa, niin täältä ja toiselta kirpparilta Men in Blackia ja Stardustia, Moonfallia, Predatoria oli ja siis tää on, käydään vähän tästä latti tosiaan läpi enemmänkin, kun tässä oli se pieni hiljainen hetki, pääsi tätä pöytää nimenomaan kuvaamaan, niin ajattelin, että ei tule. Tätä mä mietin, Age of the Hobbits. Mikä on Age of the Hobbits, mutta se on joku, mikä ei, they are not J.R.R. Tolkien's Hobbits, they are real. Eli jonkunlainen B-luokan leffa, missä on niinku nimenä, ja on ideana kuitenkin jollain tavalla ilmeisesti just Tolkienin Keskimaa ja Hobbit-tarina, niin mä ajattelin, että olisiko ollut hyvä ja tehdä Keskimaa kesän jakso tästä, mutta en nyt sitten kuitenkaan lähtenyt. Ehkä otetaan niitä virallisia julkaisuja enemmänkin, mitkä oikeasti siihen liittyy enemmänkin. Täällä taas jatkuu kaiken näköiset. Oho, sieltä lähti karkuun. Paljon semmoista leffaa, mitä tosiaan hyllystä löytyy tai sitten ei vaan tehnyt sellainen mieli ostaa niitä. Mun on käynyt nyt viime aikoina, mutta aina kun käy täällä 5 tähden elokuvadivarissa, niin paljon sellaisia, mitä ei hitsiviä, että niinku, ei vaan tiedä mitä ostaisi ja sitten ei oikein tunnu löytyvän mitään. Mutta mennään tästä hiukan eteenpäin, mennään pikaseen, katsotaan tämmöinen yleiskatsaus, että siellä on oikeasti figuurit ihan on kattoon asti. Nämä hienot vitriinit ja näin. Tässä sitten mä löysin tämmöisen, missä on niinku musikaaliaiheisia leffoja tai musiikkielokuvia, elämänkertaleffoja. Mä mietin Bob Marley-leffan mä haluaisin, mutta en ihan tolla hinnalla. Melkein olisin West Side Storynkin, mutta sitten jätin vielä, koska kaikki Spielbergitkin pitää hyllyä saada. Ja täältä mä päätin, että mä etsin vähän jotain Sormusten herra-aiheesta figuuria, mutta en sitä vielä tehnyt. Täällä oli paljon DVDtä, mutta meikäläinen enemmän etsisi niinku Blu-rayta. Että olisiko jotain sellaista,
mitä mä tarvitsin. Ja täälläkin hyvin jatkuu nämä musiikkileffat ensin ja sitten sieltä vähän tulee muuta, mutta täälläkin oli just sellainen, että niinku ei edes tiedä, mitä kaikkea olisi lähtenyt ostamaan, kun on niin paljon siellä. Että tääkin hyvä samaan aikaan yrittää kuvata ja vähän vilkuilla. Siellä olisi pitänyt käyttää varmaan ikuisuusaikaa ja katsoa kaikki vähän niinku uudestaankin, niin olisi sieltä sit saattanut jotain löytää. Mutta tää on se, niinku, missä on eniten aikaa käytetty näitten pläräilyyn ja sitten täällä on vähän enemmän semmoista nopeampaakin pyörimistä. Mutta ne, jotka ei ole tosiaan käynyt, niin näkee vähän sitä yleisilmettä. Ja ne taas, jotka on käynyt niin, tai aikoo mennä vaikka lähipäivinä, niin tästä näkee äkkiseltä, jos siellä näkyy joku, että hei, tommonen leffa sieltä löytyy, tosta kohtiin se löytyy, niin voi käydä se itselleen nappaamassa talteen. Ja tossa on mietin tätä Ace Venturaa, mikä oli siellä Porin videodivarissa. Mä väitin siinä videolla, että Suomi julkaisi, mutta eihän siitä ole kuin Nordic. Mulla meni ihan sekaisin. Näistä on vaan Nordicit ja se oli sama hinta, 10 sielläkin. Miettisin, että olisiko pitänyt ostaa, mutta en sitä sitten ostanut. Ja täällä oli vielä aimonnos kaikennäköistä komedialeffaa. Muoveissa tosiaan nää täällä. Toisella puolella sitten tosiaan löytyy ne käytetyt, niin kuin moni varmaan tietää, mutta katsotaan niitä pikaisen hetken kuluttua. Tää on oikeesti, niin kuin mulla oli vaan niin semmonen, että mä en oikeesti tiedä, että mitä mä näistä nyt olisin lähtenyt. Mitä mä olisin halunnut näistä ostaa. Ja sitten tässä oli tosiaan hirveä määrä vielä DVDtä, paljon lastenleffaa ja muuta. Mutta tääkin on enemmänkin pikainen esittely, mitä tästä löytyy, koska ei vaan ole aikaa oikeasti käydä. Pitäisi olla aamusta iltaan, niin pystyisi käymään ehkä suurimman osan läpi. Pystyisikö sen kuvaamaan? No ei todennäköisesti, kun sen verran paljon porukkaa ja sitten ei sitä jaksa koko ajan kuvatakaan, kun haluaisi vähän katsella, mitä sieltä löytyy tarkemmin. Tämmönen pikainen kuvaus tähänkin vaan, sieltä löytyy yhtä sun toista DVDtä ja tääkin menee siis kattoon asti. Täällä on oikeasti, kattokaa ne. Nyt on niin kova pyörimistä, että menee ihan pää sekaisin. Ja täällä on pikkusen lasivitriinit vielä käydä läpi nämä figuurit. Täällä olisi näitä oikein 200 tämmöisiä figuureita, olisi ne nättejä, mutta ei ihan sellaisilla hinnoilla voi itse ostaa. Ja sitten mentiin tänne käytettyjen puolelle pikaisen kattoon, alennus, kaikki oli -50%. Mutta niinku täältäkään ei oikein ollut mitään sellaista, mitä olisi tarttunut mukaan. Siellä olisi kyllä ollut niin paljon kaiken näköistä, mutta niinku, en vaan tiedä, mitä täältä olisi sitten ottanut semmoista. Näistäkin suurin osa oli just sellaisia, että mulla oikeastaan on ne, mitä mua kiinnostaa. Tai sitten vaan niinku jäi se selailu vähän niinku kesken, kun tuli semmoinen, että en mä tiedä mitä mä haluan. Mutta on hyvä tää kesäalennus, ja tosiaan 50% kaikista näistä käytetyistä leffoista, niin se on mukava alennus. Ja sitten täällä taas DVDt ja tämmönen pikainen esittely, hirveä määrä lastenleffaa. Täällä on käytävä molemmin puolin. Täällä on siis hyvä iso liiketila, mutta täällä on kyllä niin paljon leffaa jo vuosien saatossa tullut, että tää on oikeasti niinku ihan täyteen ahdattu. Siellä on niinku ihan lattian tasossakin on vaikka ja mitä pahvilaatikoissa. Sitten on monessa eri pinossa, kerroksessa, niin että kaikkia ei saa selattu, koska miten sä niitä sieltä sitten lähdet kaivamaan ja liikuttelemaan. Noi tuolla takanakin, miten niihin pääsee käsiksi, ellei siirrä hirveästi. Tuuletinkin siellä oli päällä onneksi, koska oli muuten kuumaa. Ja siellä oli kaiken näköistä boksia ja muuta kaikkea kokoelmaa. On kyllä niinku tosi, että jos boksejakin haluaa, niinku DVD-bokseja, niin täältä kyllä niitäkin löytyy täältä käytettyjen puolelta. Sitten on kuule aikasmoinen määrä kaikkea mukavaa siellä sitten. Ja tää on taas tämmönen pikainen vaan, että mä näytin, että tässä on kotimaiset DVDt sitten ja mitä, jos haluaa sieltä semmosia mennä katsastamaan, mutta tosiaan mennyt yleissilmäys enemmänkin ja sielläkin oli DVDtä ja että tätä on siis ihan, täälläkin niinku tulee tää sarjahylly, tässä on niinku
todella, no tässä on vielä elokuvia, sarjat alkaa niinku täältä enemmän. No täälläkin oikeastaan, mutta täällä on tosi paljon niinku ihan kattoasti TV-sarjoja, koko seinällinen, voi moro mikä määrä. Siis tää on niin aarreaitta kyllä, mutta ei vaan oikein ole aikaa käydä kaikki läpi. Ja mä oon päättänyt, että en mä nyt hirveästi osta TV-sarjojakaan sellaisia. Mulla on paljon TV-sarjoja, mutta mulla on myös liikaa niitä sellaisia kattomattomia TV-sarjoja, mitä mä tiedän, että mä en koskaan oikeastaan kato. Niin ei kaikkea voi hyllynkään ihan ostaa vaan pölyttymään tai no keräilymielessä. Mutta sekään ei ole pitkän päällä aina kauhean fiksua, niin on ne tietyt mistä ostaa. Ja tässä tämmönen yleissilmäys vaan vielä, että oikeasti siellä on seikkailut, skivit, siellä on fantasiat, siellä on niin paljon. Tässä oli näitä hyllyjä, tämmöisiä, mitä täällä on kanssa useampi kiertää täällä ympäri täällä näin. Ja niitä on oikeasti niin maan perusteellisesti. Ja tässä vielä tää ekasta hyllystä paljon näitä, täällä oli steelbookkeja, löytyy Blu-rayta ja löytyy vähän 3D Blu-rayta ja oli 4K:takin tuossa vieressä sitten. Katsotaan pikasee sieltä ja täällä oli paljon kanssa näitä tuontiversioina. True Lieski ei ollut meidän Nordikkina, vaan se oli joku Saksan julkaisu tai jotain. Siellä oli toi Star Wars boksi, mitä mä kauan halunnut, mutta sekin oli Saksan julkaisu ja se on 200. Täältä löytyy sitten Blu-ray-sarjat ja Aimo-annos kaikkia TV-sarjoja on muuten niin paljon kaikkea, mitä tekisi mieli ostaa. Paljon on tuontia tässäkin, figuurit vielä päällä. Toi Picard-boksi, toi punainen, ai että se olisi tyylikäs. En katsonut sen tarkemmin hintaa, varmaan myös ihan pirusti ja tuolta taustalta hiukan näki niitä. Täällä on sitten vielä erikseen tämmönen, missä on sarjakuvaleffat, on Marvelit, on DC:t, leffat, sarjat. Niin paljon Marvelia täälläkin, jos niinku sellaisia haluaa. Ja Marvelin DC-sarjakuvia, Aimo-annos on niin paljon. Loppupa siinä seinään tää video. Mutta näette kuitenkin suurin piirtein, mitä sieltä löytyy. Nyt esitellään ne pari asiaa, mitä mä sieltä myös sitten ostin. 2 asiaa tuli ostettu. Eli toinen on Al Pacinon Scarface-leffa Blu-rayna. Tää on tämmönen vanhaa VHS muistuttava julkaisu, tehty VHS-kotelon mukaiseksi. Ja sitten oli tämmönen mini Epics Lord of the Rings, The Witch King. Angmarin Noitakuningas, tämmöisenä tyylikäs figuuri. Meikäläisen on niin kova sormustenherra vaihe päällä ja niin oli pakko ostaa. Mutta kun tää video tulee ulos, niin on se Lord of the Rings unboxaus video tai keskimaa unboxausvideo, niin siinä mä sitten availen tämän. Niin tässä ei lähdetä tätä figuuria nyt avaamaan. Tiedän ilkeitä niille, jotka katsotte tämän videon ainoastaan, mutta käykäähän katsomassa se toinen video. Siellä mä availen paljon Lord of the Rings-kamaa, joten käykää tsiikaamassa. Näette sitten tarkemmin, millainen tää Angmarin Noitakuningas oikeesti olikaan Mini Epics videona. Beta Workshop on tehnyt oikein. Mutta avataan me tämä tietenkin tää Al Pacino. Eli Scarface on yksi meikäläisen lempileffoja. Ja Briteissä on tämmönen yksi julkaisija, tai no ei voi oikeastaan sanoa julkaisija, eikö sitä mahda ihan olla Universalin oma julkaisu. Niin ne julkaisee vanhan VHS-kasetin näköisenä heidän klassikkoleffoja ja vähän uudempiakin kai. No ainakin klassikkoleffoja. Ja Scarface, yksi meikäläisen all time favorite leffa, mulla löytyy tää monet kerrat hyllystä jo, mutta mä halusin tänne. Tähän on hauska, tämmönen retrohenkinen, niin miksei. 24,90 oli hinta, ei liian paha, ihan hyvä hinta. Otetaan auki tää muoveista, koska tää oli vielä siis ihan muoveissa. Ja vaikka tää on niinku menee hyllylle periaatteessa koristeeksi, koska mullahan on tää samainen leffa sekä DVDllä, Blu-raylla että 4K:lla, niin ei tätä nyt katsoa tarvitse juuri tästä. Varsinkin kun tässä ei esimerkiksi tekstejä ole, jos haluaa
sellaiset aina kun leffa katselee. Mutta tän näköinen siis, ja sitten tosta aukee. Ja kyllä, sitten sen sisällä on toinen kotelo, mikä näyttää ihan VHS-kasetilta. On Scarface ja täällä on leffa. Leffa on täysin tuolla, tossa on tyhjää. Eli sitten ne, jotka ei tosiaan tiedä, miten VHS toimii, niin tässä on koko leffa ja sitten se pyörii tuolta noin nauha, niin sitten se täyttyy tänne päin, kun sitä leffaa katsoo. Mutta on tämmönen, näyttää ihan oikealta VHS-kasetilta. On oikea VHS-kasetin kokoakin suurin piirtein varmaan. Edessä ei ole mitään tekstiä. Mutta tämä on siis toinen pahvikotelo. Pahvikotelon sisällä oleva pahvikotelo, jonka sitten avaa, niin sieltä löytyy sisältä jutut. Täällä oli muutama pikku ekstra juttukin sentään, ettei vaan pelkkää leffaa. Siinä tosiaan leffa. Hei, siellä on jonkunlainen muovipitike sentään. Ei ehkä ole niin täysin huonossa kunnossa. Tää on kyllä liikkunut, jos on tossa tarkoitus olla. Niin hiukan sivulle vissiin. Kato, siinäkin on tommonen liikkuu, sen saa tuolta pois. Sitten on alla toinen, mikä on myös sitten tosi paljon liikkunut. Ja se on jonkun verran, no toivon mukaan ei mä tiedä näkyykö sitä, vähän tommonen naarmunen, koska se oli täällä. Tässä on se, missä kuuluu, eikä se ollut siinä. Kiitti vaan, että oot liikkunut sieltä noin paljon. Sitten siellä oli sisällä pari tämmöstä niinku retrohenkistä korttia. Oisko tää niinku jonkunlainen keräilykortti tai niinku tarra? Vähän, joo, kyllä tarra. Al Pacinon Tony Montana tarra ja sitten on niinku keräilykorttina. I work hard for this, I want to know that. I want you to know that, niin numero 7. Ja sitten täällä on takana tämmönen ihan kuin vanha oikeesti 70-80-luvun tämmöisiä keräilykortteja, mitä oli. Ja sitten juliste vielä. Elokuvan juliste minikoossa. Tää on tää legendaarinen mustavalkoinen juliste. Mutta hauskaa, että siinä oli semmosiakin. Itse kun ostin tän keräilymielessä, mä en ollut ihan varma, että oliko näissä lisähärpäkkeitä jotain. Joten ihan kiva pieni bonus, että siellä jotain sentään pistää vaikka ton noin lisähärpäkkeitä jotain oli. Ja sitten vielä noin päin, niin sen saa sieltä ehkä helpommin pois. Ei, se näyttää tyhmältä noin päin. Kyllä se saa sieltä pois, kun sen pistää näinkin päin. Eiks vaan? Oliko se näin päin? Oli varmaan. Yes. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos pist kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältöä, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. Ja
Jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K:ta, DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia LEFFAHULLU saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.